Tervepä terve! Juhannus sunnuntaita eletään ja yllättäen matka kohti Sappeen pyöräparkkia. Erittäin hyvä meininki, kelit suosii ja ei oo niinku, olosuhteissa ei oo mitään valittamista niinku millään tavalla. Ja se mikä on äärimmäisen mahtavaa, niin tänään on ekaa kertaa ikinä niin ihan tiedossa, että paikan päällä tuttuja ja mennään ajeleen porukalla vähän rinteitä läpi ja tsekkaan, että mikä meininki. Siinä saattaisi ehkä pikkusen tänään saada pientä ajovalmennustakin kokeneemmalta ja se on kyllä ihan äärimmäisen kiva juttu. Sitä kyllä odottelen tosi innolla sitten ja niin. Katsotaan nyt, juhannus menee rauhallisesti ja nyt on tosi kiva ja levännyt fiilis lähtee ryskäämään Sappeenvuorta alaspäin ja katsotaan mitä tänään saataisiin aikaan. Eka kertaa ikinä on käsittääkseni tilanne, että ei pitäisi olla niinku märkää missään. Että saa nähdä kuinka sitten pöly nousee, mutta sen näkee sitten ihan loistavilla fiiliksillä eteenpäin ja jonkun ajan kuluttua saavutaan perille ja ihmetellään sitten, että kuinka äijien käy. No joo, täältä löytyi tottuja täältä rinteen päältä ja lähdetään vetää parit lämpölaskut alle harrastevlogin Samin kanssa. Kelit on kondikses, nyt on jo kuuma. Ehkä tästä vielä saadaan komia päivä aikaa. Tässä onkin tosi hyvä nyt benchmarkkailla vähän sitä vauhtia, että kuinka justiin päästään Samin vaikka ajamaan edelleen ja lähtee siihen perään ja katsoo vähän missä jää ja kuinka paljon jää. Varmaan on se, että jää, mutta että löytäisikö sieltä vähän semmosia paikkoja, että missä jää niinku erityisesti, niin sieltä sitten vähitellen alkaa oppia ja tajuamaan asioita. Katsotaan, että tää nyt lähtee. Yes. Saako mennä? Väylä vapaa. Hupsusta keikkaa. Siinä meinas olla vähän turhan paljon yrkkää päällä. Katsotaan toisinpäin, sillä on vetoapuna toi Sami, niin katsotaan paljonko linjat eroaa toisista. Äsken meinas käydä köpelösti, mutta siinäkin oli vielä yksinkertainen syy se, että siinä pelästyi siinä dropin kohdalla. Huomasin, että mä tulin ehkä mä tulin liian lujaa, mutta mä en jotenkin niinku hoksannut ottaa sitä ilmasta alas sitä pyörää tarpeeksi nopeasti, vaan sen tipahtaa omalla painollaan ja sitten olikin jo kiire kääntää siihen. Mutta Sami äsken sanoi, että en olisi kyllä todellakaan niinku ensimmäinen, joka sinne on vetänyt sitä laiturista yli, että no, ehkä sekin päivä koittaa, kun sitä yli lennetään, mutta tänään ei vielä ollut se, tai äskeinen lasku ei ollut se. Katsotaan kun mennään uudestaan ja saadaan Sami tuohon veturiksi, niin miltä se vaikuttaa. Joo, ei mitään. Mäkin otan silleen, en ota niinku verenmakuisuutta tätä. Alkaa huomata ton nopeuseron tässä toisen perässä ajaessa.
Kokeillaan nyt vähän maltillisemmin tämä. Huomattavasti tyylikkäämmin. Oh yeah. Kyllä se melko merkittävä matka on, minkä mä oon sulle jäänty. Melko merkittävä matka, minkä sulle jäänty. Toki pitää ollakin. Joo, ja se on tärkeää, että ajaa niinku sillä vauhdilla, niin kuin mä sanoin, niin virhe minkä mä itse tein, niin mulla tuli kiire ottaa vauhtia. Siis sehän tässä tälläkin on selkeästi, ei valta niinku odottaa ja Niin varsinkin tos kun toinen ajaa nopeampana edessä, että mitäs mä tein väärin. Niin. Ei mitään. Joo, ei se on vaan se semmonen rentous ja ne on niinku pienet nyanssit, mitkä sitä vauhtia sit tuo. Yksi minkä mä huomasin, niin kun sä ajat, niin sulla on sulla on kädet periaatteessa näin, niin missähän mä saisin nojattua tän pyörän, että mä näyttäisin. Mennään tohon mä näytän. Niin nostaa niinku kyynärpäät, että sun ei tarvitse puristaa tankoa, vaan kun sä nostat kyynärpäät, niin jos tulee isku, niin saatat sen vaan kämmenellä vastaan. Mut sit sulla on koko niinku paino jaloilla. Jääks mulla niinku kädet tälleen alemmas? Sä olet niinku tosi pystyssä, mikä on hyvä asia, koska monet menee tälleen. Joo. Jännittää. Jalat pitäisi olla periaatteessa, että sulla on suurimman osan ajasta ne tälle ihan pienessä koukussa vaan, niin Joo. nilkat joustaa ja sit sä pystyt vielä kun tarpeen vaatii. Niin polvilla antaa supporttia, joo. Niin, et niinku pienet otetaan aina vaan tällä nilkan liikkeellä näin. Ja sit kun tulee isompi, että vaikka dropista tiputat, niin sit sä jousitusta saat niinku jatkettua sillä, että sä vähän niijät jaloilla. Niin, omalla kropalla tavallaan siihen. Mut se, että kädet näin ei niinku, nyt olisi liian pysty. Et sä periaatteessa työnnät niinku hanuria vähän taaksepäin, niin nyt huomaat, että mulla niinku, mä pystyn ottaa kädet pois tangalta. Niin, että tavallaan niinku kevyillä käsillä. Niin, eli mulla on niinku paino jaloilla. Joo. Et periaatteessa silloin, jos sä ajaessa tunnet, että sä nojaat tankoon, niin sulla on paino liian eessä. Aivan. Koska silloin kun mietit, että jos sulla on paino tässä ja sitten tulee vielä isku, niin se tulee ihan jumalattomasti käsille, kun sun pitäisi suurimmat iskut ottaa niinku periaatteessa jaloilla. No tossa on varmaan itse aika iso ongelma mun kohdalla. Et se menee helposti, että kun ajattelee, että sä lähdet vaikka tommoseen niinku hyökkäävään, että sä yritit mennä lujaa, niin sulla menee se niinku eteen. Joo. Et periaatteessa tää, että sulla on niinku kädet näin, niin se ei ole ongelma, mutta silloin sun pitäisi niinku vastapainoksi työntää taaksepäin. Niinku Yes. paino niinku jaloilla. Joo. Se jotenkin vaistomasti yrittänyt saada etupyörälle painoa enemmän, että se pitäisi mutkis, mutta ei se ehkä mene ihan sillä tavalla kuitenkaan. Se jos mietitään, että sulla on niinku, sä oot tasapainossa näin, että sulla on niinku tässä, nyt mulla taas pystyn ottaa niinku kädet näin. Joo. Nythän mulla on aika lailla balanssi keskellä. No Mulla joo, on paino sekä edessä että takana. kyllä. Ja sit kun miettii, että kun lähdetään niinku permiin, niin sit jos helposti monet lähtee ajattelemaan, että ne niinku työntää jaloilla permiin vauhtia ja ne työntää vähän niinku taakse, niin jos sulla menee kädet näin suoraksi, niin sunhan on tosi vaikea saada isoa kääntöliikettä. No totta. Kun sit taas, että sä oot niinku, sulla on ne kyynärpäät näin, mutta sulla on paino takana, niin tästähän mä pystyn kääntelemään tätä tankoa vaikka kuinka paljon. Tapa ottaa seuraavaksi joku Rapitrani-tyyppinen, missä on paljon. Mä sanoisin melkein, että olisi parempi vaikka icebreaker. Mennään käymään siellä ja katsoa, Joo. kiinnittäisi tohon niinku huomioita enemmän vaan. Noniin, kun on riittävän kauan riehuttu vääränlaisella tekniikalla ja vähän puoliväkisin runnomalla, niin nyt on hyvä aika tuossa Samin jo opastuksella käydä pikkusen back to basics -tyyppisiä juttuja läpi. Lähdetään icebreakeria kohti, tiputellaan vauhtia ja ruvetaan keskittyä ajoasentoon. Veikkaan, että tulee olemaan ihan käänteen tekevä asia, jos ja kun sieltä saa pikkusen lääkkeitä tuohon omaan tekemiseen. Löytyy semmoinen rentous, että äijä vie pyörää eikä pyörä vie äijää. Lähdetään katsomaan pyöräilyalkeita. Ajoasento, vermilinjat ja vastaavaa. Aivan hissutellen Samin kanssa läpi.
No joo, tosta oli itse asiassa... Huomasitko sä niinku, että mä menin tosi ulkoa siihen, mutta Joo. mä niinku keräsin sen vauhin, vai käänsin siitä siihen alas. On ja huomaa, sun pyörä ihan leikkaa siinä kohtaa, kun sä käännät, niin sen huomaa... Se niinku jousitus tekee työtä siinä ja se antaa sulle jumalattoman vauhin ulos. Niin jos huomasit tuossa alussa, miten hiljaa lähettiin, Jep. niin miten kovaa me oltiin se ennen niitä droppeja, niin sen permin jälkeen, miten kovasti se vauhti kiihti, en mä polkenut yhtään. Ja kun mä luulen, että jos olisi lähtenyt vetämään vanhalla tekniikalla täysiä ja tällä tekniikalla hiljaa, niin vauhti olisi sama, tai niinku aika olisi sama. Ja miettii, että me ei tuossa poljettu yhtään. Jep, Ja sit kun ruvetaan miettimään, että sit kun toi tulee selkärangasta ja sä yhdistät tuohon oman lähtövauhdin, kyllä. ja sit sä lisäät sitä vauhtia niin kuin pikkuhiljaa, että sä pystyt toteuttamaan laadukkaasti ton saman kovasta vauhdista, niin sitten sun vauhti alkaa nousta ihan järjettömästi. Ja nyt tavallaan just toi niinku, mä tajuan nyt mitä sä tarkoitat sillä potkaisemisella, tavallaan sillä niinku, Joo. millä se pumpataan se vauhti. Paino on tässä, sit kun mietitään, niin kuin, että kun sä tuut siihen permiin, automaattisesti jo jousitus tietysti, kun sulla rupeaa keskipakoisvoima painaa sitä Niin pyörää siihen, niin jousitus menee pohjaan. Ja sit kun sä annat paineen jaloilta, niin se oikein ampuu sut ulos siitä mutkasta. Jep. Ja toi on nimenomaan se niinku, mitä mä halusin havainnollistaa, että kun monet ajattelee, että on niinku tärkeä miettiä se, että missä mä jarrutan. Tärkeämpi on miettiä se, että miten mä pääsen kovaa ulos siitä mutkasta. Se on jännä, kun autourheilussa on täysin sama juttu ja sitä on tullut reenattua paljon. Juu. Niin tavallaan tässä unohtaa kaiken ton homman, mikä kumminkin täsmäisi tietyt perusasiat samoja. Hyvin samankaltaisuuksia, että se, että no, jos mietit vaikka ihan formula-autoille, mitä ne tekee nopean jarrutuksen oikeassa kohtaa ennen mutkaa. Ja nimenomaan ennen mutkaa. Apex tarkasti ja pois vauhdilla. Niin. Slow in, fast out. Kyllä, just näin. No niin, ollut kyllä tosi antoisa päivä. Käytin tuossa Samin kanssa tosiaan aika kattava tommonen ajotekniikka-sessio läpi, painottuen nimenomaan ajoasentoon ja jarrutuksiin. Ja tommosen rentouden löytämiseen ja painopisteeseen myös tosi paljon kiinnitettiin huomiota. Ja kyllä pakko sanoa, että on niinku omaa käteen tuntuu, että ajamisen rentous on kasvanut aivan eri sfääreihin. Pelkästään jo tossa muutaman treenikerran perusteella sen tekniikkatsekkauksen jälkeen, niin on rentous aivan eri tasolla kuin ennen. Noinkin pienellä kuitenkin vaan. Pelkästään jo osaa. Sai pari muistisääntöä, millä katsella oikeaan suuntaan. Just tommonen niinku permistä ulos lähteminen ja ehkä pyörän kallistuskin oli myös isossa roolissa äsken, mitä käytiin läpi. En tiedä, ihan huikea muutos. Tuntuu, että hyppyihinkin sai vähän varmuutta tuon asennon myötä. Ei oo enää läheskään niin semmoista hazardia toi pomppiminen. Mutta nyt tässä duuni vasta alkaa, kun saatiin vähän palikkoja kohilleen, niin nyt se vasta alkaa se varsinainen treenaaminen. Hui. Joo, vedetään loppulaskut sitten. Sitten Supersonicin loppulasku. Toivottavasti se rentous pikkusen välittyy tuohon kameraankin, mutta ajamisessa todellakin tuntuu. Ai että, kun hyvä fiilis, kun on saatu niin paljon merkittävää parannusta aikaan pienellä duunilla. Kyllä on raju parannus viime kertaa. Tästä Rapid Runin loppulaskelmat sitten.
Katsotaan onko yhtään huomaako rentoutta kameraan asti. Vähän jäi kulmalle toi viimeinen. Joo vai. Eteenpäin on menty. Kerta kaikkiaan. Jes. Mitäs toi Daisy tosta vielä loppupäivän ilotteluksi? Oli just auennut ja kerran se käytiinkin jo tsekkailemassa läpi, mutta pikku pudotus sinne heti. Tää oli tosi pehmeä vielä äsken, kun käytiin tsekkaamassa. Tilanne ei ole tokikaan merkittävästi muuttunut. Tää siis just vasta aukesi. Mä en tiedä onko se ollut tänä vuonna auki vielä kertaakaan. Loppupää oli S-linjan myötä hetken auki, mutta tää alkupätkää mä en muista kertaakaan näin, että ei olisi liinoja vedetty eteen. Oi, tulipas silmissä. Ei ihan vielä muista kaikkea kuinka tää meni, mutta kiva pikkupomput. Oi. Kokeillaan käydä katsoa, miltä toi aitojen alkuperäinen Supersonic näyttää ilman sitä rollercoasterin loppua. Ei muistakaan yhtään, että tapahtuu. Pitää vaan niinku mennä. Olikohan täällä vielä jotain spesiaalia? Pikkupomppu. Tämmönen. Joo. Toihan voisi olla ensi kerran juttu helpostikin. Nyt ei enää sormet kestä. No niin, alkaa päivällä pikkuliaa paketissa. Ja kyllä hymy herkäs. On nimittäin semmonen parannus saatu tänään aikaan, että siis toi rentous on jotain aivan käsittämätöntä verrattuna siihen, mitä se oli tai oikeastaan koskaan ennemmin. Viime kerralla oli tosi väkisin puristamista ja nyt oli just hyvä hetki tommoselle perusajotekniikan tsekkaamiselle. No niin, se olisi parkkipäivä numero 5 takana ja aivan loistava meininki kaiken kaikkiaan. Kiitoksia ihan uskomattoman paljon Harrastevlogin Samille siitä, että uhras oman parkkipäivänsä meitsin reenauttamiseen ja siellä tuli kyllä niin uskomattoman hyviä vinkkejä koko päivän, että
on varmaan niin kuin yksittäisistä kerroista eniten kehityin just tällä kertaa. Ja semmonen ajamisen rentous löytyi sen ajoasennon hakemisen myötä. Siinä oli ihan uskomaton ero taas niin kuin verrattuna vanhaan. Ja en tiedä, kun en ole kellottanut, mutta väitän, että vauhti nousi nyt ton myötä ihan yrittämättäkin aika paljon. Se, mikä oli hauska huomata, niin hypyt helpottu kans ihan tosi merkittävästi tuossa ajoasennon muuttamisen ja tavallaan sen semmoisen ajoasennon rentouden myötä. Ei ole enää läheskään niin hazardia se nokilla oleminen ja sieltä ylös lähteminen. Joo, tosi paljon kiitoksia kaikille sitten vielä, jotka on videota kattellut. Se on ollut alun perin se rupesin tekemään niitä ihan vaitellen ja itse asiassa varmaan edelleenkin, mutta on se jotenkin niinku kiva sitten kuulla myös. Tosi jengi käy sanomassa kumminkin parkilla tänäänkin useampi eri ihminen, että on päätynyt meitsin videot teidän silmiin, niin jotenkin se on ihan kiva juttu. Sitten kuitenkin mä ihan jotenkin niinku mielellään vastaanotan tuommoista palautetta. Tulee hyvä fiilis siitä. Sitten lähdetäänkin pienelle kesälomareissulle perheen kanssa, sen jälkeen alkaa työt haittaa vaan harrastuksia, että katsotaan koska seuraavan kerran parkille pääsee, mutta kyllä mä luulen, että tässä ihan lähiaikoina jäi sen verran hyvä fiilis, että haluaa mahdollisimman nopeasti lähteä vaan jatkaa hommia. Jees, mutta super kiitos jos jaksoit katsella ja täältä pesee lisää videota sitä mukaan kun pääsee parkilla käymään. Eiköhän tossa seuraavaksi voi olla, että lähdetään käymään seuraavaksi itse asiassa tuolla Tornarin suunnalla. Sellainen haave olisi ollut, että seuraavaksi lähtäisiin sinne päin ja tsekkailemaan uutta fania ja mitä kaikkea muuta kivaa sitä löytyiskään. Mutta ensi kertaa kuulemiin.